usein koulutuksessa on opettajia tai erityisopettajia. Musta ehkä keskeisin asia on se, mikä ainakin mulla on mielessä, kuten jos on koulutuksia pitää, niin mä yritän tarjota heille semmoisia niin kuin käsitteellisiä malleja. Käsitteitä, millä ne voi jotenkin jäsentää niitä oppilaiden oppimista ja oppimisen vaikeuksia. Kuka tahansa tunnistaa vilkkaa ja tarkkaamattoman oppilaan. Neuropsykologinen tieto pystyy niin kuin tarjoamaan siihen sellaisia tarkempia malleja. Esimerkiksi vaikka, että onko pulmana tarkkaavuuden suuntaaminen vai onko se vaikeus sen tarkkaavuuden ylläpitäminen vai onko se itse asiassa keskeisin niin kuin pulma siinä tarkkaavuuden vaihtamisessa. Ja sitten kun opettajat toivottavasti saa tällaisen mallin päähänsä, millä he voi niin kuin oppilaiden taitoja tarkemmin jäsentää, niin sen myötä he pystyy miettimään myös sitä niin kuin tukea paremmin. Et kun heillä on niin kuin kuva siitä, että mikä se on se keskeisin vaikeus, niin myös sitä tukea voi miettiä sitä kautta. Erilaisia tukikeinoja, mutta taas niin kuin ehkä liitettynä siihen taustateoriaan. Tämän tyylisiä, että mitkä sellaiselle oppilaalle, jonka se pulma ja taso on tietty, niin mitkä hänelle olisi niin kuin keskeiset harjoitteet. Eli tämmöisiä niin kuin käytännön neuvoja, mutta aina niin kuin sidottuna siihen jonkunlaiseen taustateoriaan, siitä, kuten taitojen hierarkiasta. Eli tässä olisi ehkä niin kuin sellaisia, minkä ekana tulisi mieleen, että mitä ammattilaisille pystyy tarjoamaan tämmöinen niin kuin neuropsykologinen tieto.